Sérgio Paiva. Ja tuota, itselleen syyspäivän alla ajateltiin, että on aika paikallaan, jos vedettäisiin joku biisi, mitä yleisö itsenäisyyspäivän keikolla ei koskaan ennen kuullutkaan. Tai on kuullut, mutta ei meidän versio. Niin kauan vedettiin. Ja se toimii aika hyvin. Siispä tänään perjantaina täällä Vaasassa ei ole enää itsenäisyyspäivä. Mutta tänään perjantaina täällä Vaasassa on noin viikko. Itse asiassa tasan viikko itsenäisyyspäivän juhlapäivä. Tänään kun vietämme itsenäisyyspäivän yksi viikkoista juhlapäivää, ajattelimme, että perinnettä lienee mahdollista jatkaa jopa täällä Vaasassa, vaikka sen tähtihetki saattoikin mennä jo noin 7 päivää sitten. Sopiiko se teille Vaasa? Hyvä, nimittäin näihin haikeisiin tunnelmiin me jätämme teidät. Niin kuin sanottu, on ollut aivan helvetimmoinen yllätys tulla tänne tänään soittaa teille, rakkaat ystävät täällä Vaasassa, ja saada tällainen vastaanotto paikassa, jossa emme koskaan ole käyneet, merkitsee meille aivan helvetisti. Ja me tulemme tulemaan tänne, palaamaan tänne, niin kuin suomeksi sanotaan, vielä varmasti uudestaan. Kiitoksia teille. Kanssa. Nyt saa hiljentyä hetkiksi, laittaa sutkereita ilmaan tai tirauttaa vaikka pieni kyynä. Kaikki teidän käsissä. Hyvä hetki.
Tuota